Tämän opetustuokion aiheena on kohderyhmät, mikä kohderyhmä on, miten ne muodostuu ja miten niitä voi yrittää tavoitella. Kohderyhmä on ryhmä niitä asiakkaita tai käyttäjiä, joille te haluatte teidän tuotteita myydä. Ja ideana on, että se kohderyhmä muodostuu samankaltaisista asiakkaista tai käyttäjistä, eli heillä on yhdistäviä tekijöitä. Se ei tarkoita, että niiden kohderyhmän edustajien, saman kohderyhmään kuuluvien ihmisten tarvitsisi olla kaikissa asioissa kovin samanlaisia. Riittää, että siitä teidän tuotteen näkökulmasta, siitä, että miksi he on kiinnostuneet teidän tuotteesta, tai että millainen elämäntyyli heillä vaikka on siihen teidän tuotteeseen liittyen, että he ovat sillä tavoin samankaltaisia, eli mitkä motiivit sitä tuotetta kohtaan on. Voi olla, että he edustavat eri sukupuolia, voi olla, että he asuvat eri puolilla maapalloa, voi olla, että he ovat aivan erilaisilla aloilla töissä, mutta että kaikilla on esimerkiksi samanrotuinen koira ja te myytte just kyseisen koirarotuun liittyviä fanituotteita vaikka. Niin tällöin esimerkiksi nämä hyvinkin erilaiset ihmiset voi kuulua siihen samaan kohderyhmään, jos heidän motiivit sitä tuotetta kohtaan on samat. Sitten taas, että vaikka he olisivat monella lailla kuinka samanlaisia, vaikka samanikäisiä naisihmisiä, mutta että jos toinen käy kampaajalla säästääkseen aikaa ja toinen näyttääkseen hyvältä, niin he saattavat kuulua eri kohderyhmiin. Vaikka tuote, jota he käyttävät, on sama ja monet muut asiat heidän elämässään olisi samoja. Eli kohderyhmä muodostuu samankaltaisista asiakkaista tai käyttäjistä, mutta se ei tarkoita, että heidän täytyy olla kaikilta osin samanlaisia, vaan teidän tuotteen näkökulmasta. Teillä voi olla monta pientä tai yksi isompi kohderyhmä. Se riippuu hirveästi siitä yrityksen toiminnasta, että miten kannattaa tehdä. Jos on aika erityisiä kohderyhmiä, pieniä kohderyhmiä, niin usein tarvitaan useampi kohderyhmä yksinkertaisesti, jotta asiakkaita riittää riittävästi. Sitten taas, jos on riittävän iso kohderyhmä, niin voi olla, että riittää, että se yksi kohderyhmä, varsinkin jos sen tavoittaa hyvin, että sillä pärjää, myyntiä on riittävästi ja ei tarvitse niin kuin lähteä miettimään, että mitä muita kohderyhmiä voisi tavoittaa. Mutta yrityksen toiminta ratkaisee. Ja toki voi olla vaikka, että on yksi isompi ja muutama pienempi kohderyhmä. Kohderyhmien muodostaessa ja valitessa niin pitää vähän varoa, että ei tule muodostuneeksi liian laveita tai liian erityisiä kohderyhmiä. Eli liian lavealla tarkoitan sitä, että se olisi vähän semmoinen, no, tähän kuuluu kaikki tyyppiset kohderyhmät, että sekä sinkut, että parisuhteessa elävät, että lesket, että eronneet, että uudelleen naimisissa olevat ja parisuhdetta harkitsevat ja siitä inhoavat ja kaikilla lailla asuvat kuuluu kohderyhmään. Silloin siihen ei oikeastaan kuulu ketään, koska silloin te ette voi oikeasti kohdentaa, tehdä siitä tuotteesta just sitä kohderyhmää kiinnostavan, jos se on vähän niin kuin kaikille. Silloin se on myös vähän ei kenellekään. Mutta myös pitää varoa, että siitä ei tule liian erityistä. Eli tämä on vaan vasenkätisille heavy-muusikoille, jotka asuu napapiirin pohjoispuolella ja joilla on raidallinen kissa. Eli voi olla, että silloin se kohderyhmä on ihan kiinnostunut ja potentiaalinen, mutta se on yksinkertaisesti niin pieni, että sillä ei tule toimeen. Jos teillä on useampia eri kohderyhmiä, niin kannattaa miettiä, että mitkä on ne kohderyhmiä yhdistävät tekijät ja mitkä on niitä erottavat tekijät. Niiden ei tarvitse olla tosiaan samanlaisia keskenänsä, mutta on hyvä ehkä tunnistaa, että onko jotkut asiat, mitkä kiinnostaa kaikkia omia kohderyhmiä, onko jotkut toiset ominaisuudet sitten, jotka kiinnostaa enemmän vain tiettyjä kohderyhmiä. Joskus on sillä lailla, että niillä ei ole oikein mitään yhteistä näillä kohderyhmillä. Voi olla, että teillä on vaikka hyvin erityyppisiä palveluita ja niillä on täysin erilaiset kohderyhmät niillä teidän palveluilla. Myytte vaikka konsultointipalvelua yritykselle ja sitten lisäksi niitä fanituotteita sinne Labradorin noutajayhteisölle. Eli silloin ne ei ole kauhean samanlaisia ne kohderyhmät, mutta silloin se voi olla hyvin perusteltua siinä tapauksessa. Siinä vaiheessa, kun mietitte niitä kohderyhmiä, niin on tosi tärkeää myös pohtia, että kelle te myytte. Eli tunnistakaa ne asiakkaat, kenellä on valta tehdä ostopäätöksiä, kenen taskussa on se raha. Eli taas ollaan vähän siinä, että on tärkeää tunnistaa ne asiakkaat ja käyttäjät. Voi olla, että käyttäjillä on paljon merkitystä siinä teidän myyntiprosessissa, mutta jos heillä ei ole loppukädessä valtaa tehdä ostopäätöstä, niin täytyy tunnistaa myös ne asiakkaat. Yhä edelleen suurin osa päätöksistä on ihmisen tekemiä. Vaikka te tekisitte kauppaa vain yritysasiakkaille, niin yrityksessä työskentelee ihmisiä ja edelleen suurin osa päätöksistä on näiden ihmisten tekemiä, jolloin heidänkin persoonalliset arvonsa, vaikka mielikuva omasta työstä ja yrityksestä ja muusta, vaikuttaa siihen heidän päätöksentekoon. Ja te voitte löytää siellä yrityksessä työskentelevistä ihmisistä tietynlaisia kohderyhmiä ja käyttäjäpersoonia. Ja tärkeää on löytää se, että kellä on valta tehdä päätökset. Jos te teette vaikka yrityksille kauppaa, niin miettikää, että kenet teidän pitää saada puolellenne. Pääsettekö te suoraan juttelemaan sen henkilön kanssa, joka voi tehdä sen ostopäätöksen, vai onko siellä tämmöisiä portinvartijoita, jotka teidän pitää ensin saada puolellenne, jotta te saatte sitten sen tiedon teidän tuotteesta siellä organisaatiossa eteenpäin.
Ja sitten taas, jos on esimerkiksi lapsiperheitä, niin kuinka paljon vaikutusvaltaa sillä lapsella on vanhempaan, kuunteleeko se vanhempi, jolla sitten todellisuudessa on se valta tehdä päätöksiä niistä lasta vai ei. Ja sitten kun olet valinnut, tai sulla on niitä useampia kohderyhmiä, joita olet sieltä tunnistanut, että okei, näistä voisin valita, niin mieti, koskeeko se sun tarjoamusongelmasta kohderyhmää. Kokeeko he sen riittävän merkitykselliseksi, jotta he on valmiita panostamaan siihen. Eli teillä on se idea, mutta teillä on myös se ongelma, jonka se idea ratkaisee. Onko se ongelma riittävän merkityksellinen sille valitulle kohderyhmälle? Se on aina tärkeää. Liittyykö siihen kohderyhmään jotakin sellaisia sidosryhmiä, jotka teidän täytyy huomioida, vaikka te ette myisi suoraan niille? Esimerkiksi lasten kohdalla vaikka tosiaan se, että ne auttaa huomattavasti, jos ne lapset haluaa niitä teidän tuotteita, vaikka sen ostopäätöksen tekisi se vanhempi. Tai sitten vertaisilla voi olla isoa merkitystä siihen ostopäätökseen, vaikka juuri he eivät sitten niitä tuotteita tulisikaan käyttämään. Tai vaikka sitten joku verkkoyhteisö tai muu harrastajayhteisö. Eli millaisia sidosryhmiä siellä on, mitkä mahdollisesti pitää huomioida. Ja eri motiivit samaa tuotetta kohtaan. Eli teillä voi olla useampi kohderyhmä ja he voi haluta käyttää teidän tuotteita, ostaa niitä eri syistä. Se on täysin ok, mutta teidän pitää tunnistaa ne motiivit sitä tuotetta kohtaan. Juuri tämän takia teillä voi olla erilaisia kohderyhmiä. On tärkeää tunnistaa ne eri kohderyhmät. Mikä niitä yhdistää, mikä erottaa. Voihan olla, että useammalla kohderyhmällä on joitakin samoja motiiveja tuotteita kohtaan, mutta sitten vaikka ne tärkein motiivi vaihtelee sitten kohderyhmien välillä. Eli tämä tarkoittaa myös sitä, että esimerkiksi markkinointiviestinnän täytyy olla erilaista eri kohderyhmille. Sitten kun niitä kohderyhmiä on tunnistanut sieltä ja muokannut, katsonut, ketkä kuuluu ja millä perusteella siihen esimerkiksi samaan kohderyhmään, niin kannattaa vielä arvioida ne kohderyhmät. Niin kuin äsken mainitsin, niin se kiinnostus. Kiinnostaako se teidän tarjoama ongelma ja ratkaisu sitä kohderyhmää? Tunnistavatkohan sen ongelman riittävällä tasolla, että ei riitä, että toteat, että joo, ongelma on, haluaako he ratkaista sen todella? Tai onko heillä ikään kuin valmiina riittävän huono ratkaisu, jolloin teidän ratkaisu näyttäytyy parempana? Mitkä on ne resurssit? Eli esimerkiksi aika, raha, henkiset resurssit sen teidän tuotteen hankkimiseen tai käyttämiseen. Eli onko tällä kohderyhmällä esimerkiksi riittävästi rahaa, riittävästi aikaa, riittävästi kiinnostusta siitä teidän tuotetta kohtaan? Vai onko toinen kohderyhmä potentiaalisempi? Esimerkiksi sen takia, että niillä on paremmin rahaa käytössä. Tai jos on vaikka palveluita, heillä on aikaa käyttää niitä. Kilpailu. Mistä kohderyhmästä käydään pahin kilpailu? Joskus se, että kilpailua on hyvä asia, mutta toisinaan, jos siellä on useampia kohderyhmiä, mistä voi vähän niin kuin valita ja lähteä liikenteeseen, niin kannattaa selvittää, mikä on se kilpailutilanne. Eli onko esimerkiksi joku niistä kohderyhmistä semmoinen, mitä kaikki muutkin yrittää tavoitella, jolloin siellä on sitten vaikka semmoisia kohderyhmiä ikään kuin tyrkyllä tarjolla, mille ei ole kauheasti tarjolla tuotteita tai palveluita, jotka suorastaan ilahtuisi siitä, että heidätkin tällä huomioidaan ja heillekin tehdään tuotteita. No kohderyhmän tavoittaminen. Vaikka se olisi kuinka potentiaalinen, kuinka täydellinen kohderyhmä, niin saatteko te ikään kuin äänenne kuuluviin? Puhutteko te riittävästi samaa kieltä? Nyt en tarkoita ihan vain kielikieltä, vaan muilla tavoin. Eli saatteko te sen kohderyhmän huomioon? Ymmärrättekö te sitä riittävästi? Eli pystyttekö te tavoittamaan, vaikka sitten myös maantieteellisesti joskus, niin sen kohderyhmän? Millainen sen kohderyhmän laatu on? Tätäkin kannattaa miettiä. Eli onko se vaikka hirveän helppo tai hankala kohderyhmä? Onko se semmoinen, jonka kanssa te haluatte olla tekemisissä? Onko se semmoinen kohderyhmä, että kyllä ostaa mielellään, mutta valittaa vähintään yhtä paljon esimerkiksi? Eli kannattaa vähän pohtia, että mikä se on tavallaan niin kuin laadultansa myöskin se kohderyhmä. Ja esimerkiksi ne arvot, että kohtaako teidän arvot sen kohderyhmän kanssa. Muutama sana kohderyhmän tavoittamisesta. Nyt ei mennä siihen kauhean syvällisesti, mutta muutamia asioita, että mitä siinä kohderyhmän tavoittamisessa kannattaa huomioida. Englanninkielisistä sanoista tulee tämmöinen AIDA-malli tai tämän lyhenne, eli Attention, Interest, Desire, Action. Välillä tähän lisätään vielä L, eli loyalty, uskollisuus. Eli idea on se, että siinä vaiheessa, kun varsinkin uusia tuotteita aletaan myydä, niin ihan ensimmäisenä pitää onnistua herättämään sen kohderyhmän tietoisuus. Me ei osteta tuotteita, me ei osteta palveluita, josta me ei tiedetä niiden olemassaolosta. Eli ihan ensimmäisenä pitää herättää tietoisuus. Vasta sitten, kun se tietoisuus on herätetty, ihmiset voi alkaa kiinnostumaan siitä. Ja kun me ollaan kiinnostusta jostain, voi herätä halu hankkia se tuote. Ja jos meillä on halu se tuote hankkia, niin saatamme suunnata toimintaan ja mennä ja hankkia. Parhaimmillaan se sitten synnyttää sitä uskollisuutta, eli loyalty. Tässä kannattaa huomioida se, että kohderyhmässäkin, niin kohderyhmään kuuluu aina paljon enemmän potentiaalisia ihmisiä kuin mitä te tuutte tavoittamaan. Tai kuinka paljon te oikeasti saatte sitten loppukädessä asiakkaaksi.
Ja näissä jokaisessa portaassa, tietoisuus, kiinnostus, halu, toiminta, niin te tarvitte aina edelliselle portaalle paljon enemmän ihmisiä kuin mitä te saatte seuraavalle. Esimerkiksi tämä tietoisuus. Paljon useamman ihmisen täytyy tietää teidän tuotteista, kuin mitä tulee kiinnostumaan teidän tuotteista. Ja niistä kiinnostusten joukosta kaikille ei herää halu hankkia sitä teidän tuotetta. Ja niilläkin, joilla se halu herää, niin niistäkään kaikki ei loppujen lopuksi päädy sinne toimintaan asti, eli hanki sitä. Mutta on tärkeää tiedostaa, että millaista viestiä, millaista materiaalia näissä kaikissa eri vaiheissa mahdollisesti sitten sinne asiakkaalle kannattaa syöttää. Eli äsken käytiin läpi sitä esimerkiksi attention, huomiota. Niin tämä on usein semmoista tietoa, eli kanavia kannattaa käyttää montaa, ja siinä pitää ehkä vähän jopa räiskiä, eli ei haittaa, jos muutkin kuin kohderyhmän edustajat tulee tietoiseksi niistä teidän tuotteista. Mutta että silloin se on yleensä ehkä aika tiivistä ja semmoista simppeliä tietoa. Joillakin isolla brändeillä se on ihan vaan sitä, että mainostaa, että tämmöinen on olemassa, että ihmiset alkaa tunnistamaan sen brändin. Ne ei ole kovin pitkiä viestejä, koska ihmiset ei vastaanota niitä, koska aihe on outo. Mutta että semmoista huomion herättämistä, että tiesittekö, että tämmöinen on. Ja sitten kun mennään sinne kiinnostuksen tasolle, niin tarvitaan vähän erilaista materiaalia ja pitää tunnistaa se kohderyhmä ja heidän motivaatiot, heidän arvonsa, että mikä siinä teidän tuotteessa voi kiinnostaa, millaista tietoa aletaan tarjoamaan. Ja tässä pitää myös huomioida ne kanavavalinnat. Eli mitkä on ne kanavat, mitä nimenomaan ne kohderyhmän edustajat käyttää, missä kanavissa he liikkuu, mikä on se tapa tuottaa sitä tietoa, mikä on se sisältö siellä. Ja sitten kun mennään eteenpäin, halu, niin taas pitää punnita sitä, että miten sitä halua herätetään siinä omassa kohderyhmässä, mikä on se kanava. Voi olla, että sen sisällön laatu ja määrä muuttuu jokaisessa näissä askeleissa. Todennäköisesti muuttuu, koska siinä, kun me ollaan tosi kiinnostuneita jostain tuotteesta, me ollaan valmiita käyttämään siihen aikaa, että me tutustutaan siihen tuotteeseen, haetaan tietoa. Siinä vaiheessa, kun me ei vielä tiedetä sitä, niin me ei olla valmiita antamaan aikaresursseja jollekin täysin oudolle asialle. Eli ne sisältö, ajankohtakin saattaa vaihdella, jopa kanavat sen mukaan, että missä kohtaa sitä aida-askelusta me mennään. Ja sitten kun tullaan sinne viimeiseen, eli actioniin, ollaan saatu se kiinnostus heräämään, halu heräämään, niin siitä ostamisesta pitää tehdä mahdollisimman helppoa sille kohderyhmälle. Jos ei se muille ole helppoa, niin se ei ehkä ole niin riskialtista, kun on se sille kohderyhmälle mahdollisimman helppoa. Eli näitä kanavia valitessa kannattaa peilata siihen aidaan, eli mikä on sen viestin tarkoitus. Haluatteko te vain herättää sitä huomiota vai halua vai kiinnostusta? Mikä on siellä se askel, millä te olette menossa? Ja sen perusteella teette kanavavalintoja, sisältövalintoja, ajankohtavalintoja. Mutta tässäkin huomioikaa kohderyhmänne, eli mistä heidät löytää, ja huomioikaa itsenne. Ja tällä mä tarkoitan sen, että mikä on semmoinen kanava, mikä on luonteva teille itsellenne. Eli vaikka TikTok-videot tavoittaisivat teidän kohderyhmää hirveän hyvin, mutta jos te tiedätte etukäteen, että teistä ei ole tekemään niitä TikTok-videoita, niin sitten teidän täytyy vaihtaa sitä kanavaa ja miettiä, että mikä on se toiseksi paras ratkaisu. Ellei teillä oikeasti ole sitten kiinnostusta ja halua tutustua siihen TikTokiin. Eli näissä kanavavalintoissa, sisältövalinnoissa pitää myös olla vähän niin kuin rehellinen itsellensä, että vaikka blogit tavoittaisi hirveän hyvin omaa kohderyhmää, mutta jos tietää, että ei saa kirjoitettua kuin sen 2 ensimmäistä blogikirjoitusta ja sitten se jää, niin ei siitä ole mitään hyötyä. Eli punnitkaa vähän, että mikä on se teidän tapa tehdä sitä markkinointia, mikä sopii teidän yritykselle teille itsellenne ja mikä on sitten se kohderyhmä, että nämä mahdollisimman hyvin sopisivat yhteen. Kiitos.